Hei hei, hyvää keskiviikkoa kaikille. Ja kun on keskiviikko, on Suomi keskiviikon aika. Ja tänään katsomme Sakin JSM-kilpailusta pelin. Sakin SM-liiga on hyvin jännittävissä tilanteissa, koska se ei ole vielä alkanut. SM-liiga ei ole vielä alkanut. Mutta siitä huolimatta on pelattu 4 ottelua siinä kisassa. Mitä? Mitä? Miten tämä on mahdollista? No, näin poikkeuksellisena aikoina 4 rohkeita joukkuetta pelasivat JSM-pelejä, vaikka se ei ole vielä alkanut, koska muut aloittaa ne vasta tässä lokakuussa. Mutta katsotaan yksi peliottelusta Salon shakkikerho vastaan, Etelä-Vantaan shakkikerho. Ja täällä oli erittäin tiukka ja mielenkiintoinen peli. Suhteellisen lyhytkin vielä, sopiva kompakti vielä. Ja sen sanon, että myös Suomen Shakkiliiton reporteri Erik Rönkä on huomannut tämän pelin ja on tämän kommentoinut. Yritän laittaa tuon YouTube-kentän alle linkin hänen omiin kommentteihin tähän peliin liittyen. Ja tämä pelattiin tuossa 13. päivä syyskuuta, eli hieman alle kuukausi sitten. Lähdetään katsoa peliä. Ja tosiaan Yri Rantanen on suurmestari ja tosi kova ja hyvä pelaaja. Muistan yhden Heart of Finland-turnauksen, kun hän hävisi ekalla kierroksella shakkimestarille Teemu Pudakselle ja sen jälkeen hän voitti 8 putkeen peliä siellä ja nousi voitto. Heart of Finlandin yksi voittajista on Yri Rantanen. Todella hienoa. Ja minulla oli kesällä shakkileirejä, jossa oli teemana Yri Rantasen hienommat shakkipelit. Ja tässä on nyt yksi peli häneltä, joka on aika vanhahko vuodelta, tai siis pelattu vähän aikaa sitten 1981. Salonen Rantanen pelistä. No niin, mutta sen kunniaksi laitan tämän paidan päälle. Lähetäs peli kattelemaan. E4. Yri Rantanen pelaaja. Yleensähän sitä on vissiin pelannut, tykkää tämmöisiä avopeleistä ja hyökkäyksistä ja on pelannut kaikenlaisia tietysti avauksia suurmestarin uran aikana. Mutta myöskin sisilialaista ihan mustilla tietysti pelailee ja käsittääkseni aika paljonkin. Mutta tällä kertaa hän pelaa valkealla, kun Tero Kokkila pelaa mustilla. Tero Kokkila on lähisakissakin tosi kova hai, mutta myöskin on kirjesakkia pelannut käsittääkseni ainakin aikaisemmin. Osa avaukset aika hyviä. Nythän pelaa tällaista aika suosittua ja ihan hyvääkin. Näyttää oudolta, jotka ei ole paljon sakkia pelannut, tuntuu oudolta, että musta pelailee pelkkiä sotilaita, mutta tälleen sitä voi pelata. Musta vielä vähän odottelee ja katsoo, mitä valkea pelaa. Tässä on valkealla vaihtoehtoja, on toi C4 ja ratsu C3 on ihan täysin vaihtoehtoja, mutta tässä tuli tämmönen lähetti D3. Ja nyt on taas mustalla vaihtoehtoja, voi pelata ratsua tuonne F6 tai sitten voi pelata kuningatarta C7 ihan hyvin. Eli valkea tässä luultavasti pelaamassa lyhyttä tornitusta, kun hän kehitti lähetin tuohon D3. Ja musta pelaa tässä lähetti C5. Ei todellakaan niin ollut ainoa, niin kuin näytinkin äsken, ratsu F6, daami C7 hyviä vaihtoehtoja. Eli tässä selvästi yleisin siirto on tuo ratsu B3. Joka jälkeen lähetti voi mennä kyllä tuolle myös tuonne A7-diagonaalin suuntaan, mutta yleisempi on, että se tulee E7, eli musta käy lähetillä huijaamassa tuon ratsun pois keskeltä lautaa tänne B3, jossa se voi ehkä olla vähemmän vaarallinen, niin, mutta tällä lailla on pelattu. Ja tässä valkea voi halutessa pelata C4 ja pelaa ratsu C3 ja tulee vähän tämmöistä siilipuolustuksen tyyppistä peliä mustalla. Ja tällä lailla on pelattu ja valkeilla ehkä pieni etu voi olla, jos tällä lailla menee. Sitten voi myöskin lähti C5, voi olla tämmöistä lähti E3. Nyt pitää olla varovainen, että ratsujen kanssa, että ne ei pääse yllättämään jotenkin lyömällä tonne vaikka E6, koska tuo lähetti on suojamaton. Niin tässä sitten voi musta kannattaa ehkä palata tämmönen D6. Ja tälleen mä näin, että oli pelejä pelattu ja taaskin suhteellisen tasasta peliä. Jos ollaan etu, niin kyllä se valkeilla pitää olla, mutta eipä ole mitenkään merkittävässä määrin. Joo, tällaista. Mutta tässä pelissä tuli tämmönen C3. Mulla ihan uusi tuttavuus, että tälleenkin voi. Tää on yleensä siis huono siitä monissa avauksissa C3, koska se vie ratsulta ruudun ja sillä lailla me ei päästä keskustaa kontrolloimaan. Useat esimerkiksi sisilialaisessa, jos pelaa ratsu, tai mä pelaan kiihdytettyä, niin siinä kun tulee lähettikin 7, ratsu C6, niin jos siinä
Valke pelaa C3, niin yleensä se on aina löysä siirto, mutta tässä sitä nyt voi pelailla. Ihan jännä. Mulle uusi tuttavuus, niin kuin sanoin. Tällä lailla mä huomasin, että jos musta pelaa D6, joka olisi ollut mahdollisuus, linnoitus, ratsu F6 ja ratsu D2, niin pikasakkia näin on pelannut Magnus Carlsen vastaan. Fabiano Caruana vuonna 2014. Pikasakkia pelasivat näin ja musta voitti. Caruana voitti tästä. Ei ole sen jälkeen ole nähnyt Magnukset näin pelaavat valkeilla. Mutta Magnus itse asiassa niin, pelaili kaikenlaista jännää. No niin, C3 tuli ja siihen ratsu C6. Toki mahdollinen. Ja nyt valkoinen tekee vaan tornituksen. Tässä voisi ehkä, voi olla, että jopa paras voisi olla tällainen kuin ratsu lyö C6. Ja sillä idealla, että pelataan tuo E5 tuohon noin. Nyt se E5 vähän estää mustaa kehittämästä tuota E-sotilasta ja tuo lähet jää vähän jumiin. Ja vaikka täältä voittaisi sotilaan tällä haarukalla, niin siitä huolimatta niin annetaan tuo G-sotilaan mennä ja päästään uhraamaan sotilas. Ja ehkä tällä lailla, jos pelaisi, niin alkeella voisi olla aika kivan näköistä mahdollisuuksia hyökätä. Ja tuo ratsu on tulossa C4 ja sitten lähetti F4 ja tuolla on aina toi D6 ruutu ja mustalla on toi ongelma ton lähetin kanssa, niin kyllä tää voisi olla aika aktiivinen ja kiva pelitapa. Huomatkaa, että tän ratsujen seiskan jälkeen ehkä ei ole ihan pakollista, tosin on se nyt jollakin lailla pelikelpoista mennä G7 lyömään, mutta tämän takia sinne yleensä ei mennä, että se jää vähän niinku jumiin sinne ja sit se etsii paikkansa jostain. Mutta kyllä se voi jopa ehkä uhrata sitten ja alkeen on kyllä peliä siinäkin muodamassa suhteellisen tasaisen pelin verran. Mutta mä sanoisin, että tässä ratsu lyö C6 voisi olla paras yritys valkeilla ehkä etuun tässä kuitenkin. Mutta tuli tornitus ja ratsu löi ja nyt musta haki sotilaan. Sehän on tietysti hyvä ja ymmärrettävä valinta. Mutta valkee tässä niin väittää, että sillä on korvausta, eli parempi kehitys ja sitten tummat ruudut on vähän heikkoja ja näin. Ja nyt jos valkee nyt haluaisi olla tylsä, ja mikä ei ole todellakaan Yrjön tarkoitus tässä, eli hakea sotilaan takaisin tällä lailla, niin sen voi hakea takaisin, koska nyt kuningatar uhkaa lähettiä tuossa, ja jos kuningatar uhkaa suojaa lähetin, niin lähetti lähteekä takaisin, ja aika tasasta peliä. Mutta ei tämä ollut niin kuin Yrjön tarkoitus näin. Huomatkaa, että jos tässä musta nyt yrittäisi ahnehtii sotilaan tuolla lähetti välishakilla, niin tämä ei olekaan niin hyvä, koska tämä Dame G4 jälkeen valkeilla on aikamoinen hyökkäys ja erittäin hyvä peli. Tässä on myös tämä F-linja auki kivasti. Nyt ei Dame F6 niin hyvä kuin just äsken. Joo. Niin, mutta ei ollut ideana, ratsu D2 oli ideana. Mielenkiintoista, ehkä täytyypä jutella mun syntymäpäivä Kaiman eli Yrjön kanssa. Ollaan synnytty samana päivänä tosi vähän eri vuosina. Hän täytti kunniattavat 70 vuotta tuossa tänä vuonna keväällä. Niin täytyy vähän jutella ehkä joskus saa mahdollisuuden, että miten paljon tämä oli valmisteltu ja näin. Mutta ratsu F3 tuli, valkeutua ratsua täällä kuningaspuolella. Täällähän on kivoja mahdollisuuksia ehkä sitten näitä ruutuja uhata täältä. Etenkin noin ruudut. Niin tässä ehkä olisi voinut pelata lähetin C5 ja sen jälkeen niin pelata suunnilleen tähän tyyliin ja tulla H4 ja suhteellisen tasaisin pelejä. Tässä musta pitäneen pelata H6 tässä. Tähän lailla voi peli mennä, niin kyllä tätä suhteellisen tasaisessa merkeissä. Ei tämäkään ollut kyllä mikään vielä mun ymmärryksen ja mun enkinen ymmärryksen mukaan mikään huono siitä on vielä. Tää lähetti ihan 7. Valkea pelaa E5 on se idea, että se saa tummat ruudut ja yrittää hyödyntää etenkin tuota D6-ruutua, ja tämä ratsu voisi olla kiva, jos se sinne pääsisi. Mutta se ei pääse ehkä ihan niin nopeasti kuitenkaan sinne. Niin, sinne se voisi olla tulossa. Katsotaan, miten tässä pelissä tulee käymään. No tässä olisi ehkä voinut pelata H6, ja sen jälkeen tulee lähettiin tuonne B8 sillä idealla, että me tuodaan ratsu D5, ja vaikka valkeilla on tässä hyvin hyvännäköinen nappuloiden kehitys etu tavallaan, niin musta pääsee pelata D6 ja vaihtaa nappulaa. Ja tää on nyt sitten tällaista suhteellisen tasasta. Onko valkeilla tarpeeksi hyökkäystä vai ei? Valkeilla ei ole keskustassa oikein mitään sotilaita enää. Ja ei se mitään helppoa tässä ole
voittoa rupea pelailemaan. Tässä voi muun muassa ehkä kuningattaren tuoda tänne toiselle puolelle. Ja Maiko Valkella on kivan näköiset upseerit, niin mikä on se seuraava steppi, niin sitä mä en näe ihan selkeästi. Mitä sitten seuraavaksi? Joo, mutta pelissä tuli ratsu C6 ja tääkin vielä, niin, voi ehkä pidättää pelin suht tasaisena. Mutta kuitenkin tässä on nyt se ongelma, että musta nyt pelaa tuon samalla ratsulla ja se voi olla, että se ratsu olisi ollut mahdollisuus ehkä tulla tänne, tärkeä tulla tänne ehkä kuningaspuolelle tai ainakin uhata niitä ruutuja. Valkea suojaa sotilaalla, kun lähetellä sotilaan. Ja nyt tässä, tässä on nyt tämmöinen hyvin tyypillinen ranskalaisista tuttu ansa. Ja tietenkään ei siis terokokkilaisiin mene, mutta kaikki ehkä tätä tunne. Eli miksi tässä on huono tehdä tornitus? Se on sen takia huono, koska valkea voi tehdä tuon klassisen uhrauksen lähetillä tuonne H7 ja nyt tulee ratsusakki perään ja skunkku menee G8, niin sitten sieltä tulee dami H5 ja tätä vaan voitetaan, koska tuo dami H7 sakkimatti on liian paha uhkaus ja tämä ei yleensä auta mitään. Siis joskus tämä auttaa vähän sen, mutta nyt ei auta kyllä yhtään mitään, koska tää tulee tämä klassikko shakkimatti, ei ehkä ihan ratsu edellä kuitenkaan mennä sakkailemaan, niin oi, siellä on Matti. Näissä välillä kannattaa hakea tuo F7-sakilla, välillä sitä ei kannata hakea, mutta nyt se on tietysti hyvä hakea se ensin. No niin, mutta jos kunku tulee G6, niin sen jälkeen, niin näissä on yleensä kolme vaihtoehtoa, ne kannattaa kaikki katsoa ja laskea tarkkaan, eli H4-vaihtoehto, Dami D3 vaihtoehto ja Dami G4 vaihtoehto. Ja ne voi joskus olla kaikki hyviä tai osa vaan hyviä. Ja näin, niin tässä ehkä hieman yllättäen, niin toi H4 näyttää ehkä kaikista tehokkaimmalta. Vaikka täällä ei olekaan tornia täällä H1, niin jos torni H8 tulee yrittää pitää H5 kurissa, niin Dami tulee G4, näihin yleensä pitää pelata tämä F5 ja sen jälkeen, niin Valkea voi palata aika mystisen H5, jos haluaa, ja Valkealla on erittäin hyvä iso hyökkäys. Etenkin tuo G6-ruutu tulee kohta olemaan ongelma, ja ratsu voi väistää jonnekin, mihin parhaaksi näkee, jopa E6. Tässä on tosi kova hyökkäys. Mutta tässä olisi ehkä pitänyt pelata mustalla. Lähetti E8, painostaa keskustaa, ja yrittää pelata D6. Se olisi ehkä pitänyt vaan pelata. Antaa nyt toi Elinjalle tulla kivasti, mutta päästä tuosta eroon, niin tässä on vielä suhteellisen tosiaan pelejä. Valkealla on parempi asema, mutta musta on se sotilas enemmän. Mutta H6, tämä oli nyt ehkä ensimmäinen semmoinen vähän huonohko siirto sitten. Vaikkakin hyvin luonnollinen, jos haluaa tornittaa, niin tähän pitää pelata, mutta tässä valkea olisi voinut ehkä pelata täällä ovelasti. Torni C1. Yksi ideasta tässä on niinku estää mustaa pelaamasta D-sotilasta kaksoisaskelle, tai siis vaihdattaa sitä D-sotilasta, koska nyt jos tulee esimerkiksi tämä lähetti B8-idea, niin valkea voi ottaa daamia 4, ja nyt tässä on halskaa, kun D6 ei luonnollisestikaan nyt käy, koska sitten me tulee ongelmia tuohon C6, voi ottaa ratsu D4 ja tulla sitä uhkaille, jos lähetti yrittää sitä suojella, niin tuosta tulee pummi, ja sitten jos tulee näin, niin voidaan lyödä tuosta sotilas, ja se on aika hyvä sotilas. Ja jos taas sitten se löysi lähetillä, niin eiköhän se nyt voi vaan lyödä pois. Huomatkaa, että toi torni alkaisi on nyt suojaamaton, kun lähetti tuli siihen väliin, niin tämä vaan voittaisi. Eli torni C1, jos tulee lähetti B8 ja daamia 4, niin ei voi palata sitä. B5 on pois suljettu, koska se tulee vaan lähettilyä B5, ja toi torni on edelleen suojaamaton tuolla aakasissa. Ja mitäs tässä tekee? Tämä onkin vaikea, tässä on aika hyvä iso etu valkeella. Mutta jos tulee tornitus, joka näyttäisi tietenkin luonnolliselta, niin se on vaan huono, koska sitten taas tulee daami E4, eli tämä daami kivasti aika kaunistikin tuolta liikkuu A4 kautta E4, ja nyt toi diagonaaliuhkaukset on liian hyvä. Tämä voi joskus olla mahdollinen tämä G6, mikäli sotilas on H7, mutta ei, jos se on sotilas H6 ja täällä on lähetti, niin sitten se ei kyllä ole oikein mahdollinen. Tästä tulee liian hyvä hyökkäys. Tästä on aivan liian ilmava tämä kunkkuasema. Eli sakkii tuolla. Ja vaikka ei tässä nyt heti mitään voita, niin kuitenkin tämä on todella hyvä tilanne. Eli valkea voi ottaa lähetti G3 ja sitten se uhkailee kaikenlaista ikävää. Ja
Tämä on silleen jännä, että yksi musta parempi on löydä se pois, mutta jos se lyö, niin eikö tämä nyt ole aika hassua? Mun alkelo on iso etu tässä. Eli tämä torni C1 olisi voinut olla aika hyvä. Jos siihen tulee sitten B5, niin sitten me tullaan tuolla ratsulla nopeasti ja tullaan tuolta joko ratsulla tonne tai sitten me tullaan tuolla kuningattaralla H5 ja tullaan sitä kautta luomaan tänne ikävää fiilistä tälle kuningaspuolelle, että kohta se tullaan se vastustaja sieltä hyökkää. Ja tässä on tämmöinen muunelma, että jos tulee lähtivirkaasti daami H5, niin jos tulee nyt tornitus, joka on itse asiassa koneen mukaan paras siito, niin valkea voi halutessaan lyödä tuonne H6. Ja kyllä se pakko ottaa vastaan, mutta sitten F4 pelata. Tämä on nyt semmoinen idea, että musta kunkku on pitkäaikaisesti ongelmissa ja musta ei pääse täältä upseerilla kovin nopeasti niin kuin mukaan ja apuun, niin tässä pitää vissiin mustaan lähteä vähän uhrailemaan. Uhraa vähän nappulaa. Ja kyllä se kannattaa niin, tälleen pelata. Lähette lyö sillä idealla, että kun se lyödään, niin daami G5 ja tullaan vaihtamaan näitä kuningattariin. Mutta tässä on nyt sitten valkeilla tässä aika hyvä peli. Eli edelleen ongelmia ja heikkouksia kaikkea. Toi G5 voi sanoa, että se on entinen sotilas jo tässä vaiheessa. Että tulee niin tippumaan. Se on liian innokkaasti edennyt tuolla. Valkeen pieni etu vähintään. Ja sitten tässä on vielä, että jos musta ei halua sitä antaa takaista nappulaa, vaan pelata vaikka kunkku G7, niin torni F3 ja sitten vaan ratsu E4. Ja valkeilla paha, iso paha susihyökkäys ja musta on ongelmissa tässä. Mutta tämä on tosi vaikea täällä, sillä lähtee upseerit uhrailemaan sillä ajatuksella, että vastustaja ei saa sitä hyökkäystä nopeasti purettua, kun kuitenkin pitäisi nähdä, että mistä se hyökkäys sitten sieltä tulee. Mutta tämän tyyppisiä ideoita täällä voisi olla tulossa. Ja tämä voi mustan yhden huonon siirron jälkeen voi nopeasti romahtaa. Aika nopeastikin valkeen voitoksi tuommoinen tilanne. Mutta ei tullut torni C1. Eli tässä H6 jälkeen ei tullut torni C1. Tuli ehkä vähän, kun tässä on se, että torni C1 olisi silleen hyvä. Koska nyt jos kun tämä ratsu kuitenkin liikkuu täältä jonnekin, niin sitten toi daami pääsee suoraan ehkä tuonne, ehkä se mieluummin haluaa näihin ruutuihin kuitenkin lopulta. Pelissä tuli daami E2, niin nyt se antaa vähän tilaa. Toki linnoitukset on aina nyt poissuljettu näissä, että sitä vaan ei voi tehdä. Eli kyllä se sen estää aika tehokkaasti. Tämä vaan häviää. Muista kauheasta lyöntä, se on hyvä siirto. Niin, mutta musta lähti pelaamaan tältä B5. Ja se on ihan ok. Ja nyt tuli A4 ja tässä tulee taas tosi vaikea päätös mustalle, että mitä pitäisi tehdä. Mutta tässä on kuitenkin B5 se hyvä, että se C4 ruudu ottaa kontrolliin ja valkea ei ratsulla pääse sieltä nyt tulemaan niin nopeasti. Niin valkea päätti tässä kokeilla pelata A4. Mutta tässä se on aika opettavainen ja siirtovaa. Pelaa vaan lähetti B7. Keitetään nappuloita, tuolla lähetti tuolla hyvälle diagonaalille. Ja jos valkea hakee tuon B5, niin ratsu väistää. Ja nyt tässä on kaksi mustalla superlähettiä. Ja tässä kyllä meni sotilas, hävittiin takas, mutta tämä ratsu on aika hyvin tulos tänne. Ja tässä ei olekaan niin iso etu sitten valkealla, vaan hieman yllättäen ehkä. Tietokone on sitä mieltä, että etu onkin mustalla. Ja tässä on yksi opettavainen munemaan tämmöinen ratsu H4, ideana tulee vaan daamilla G4 ja hyökätään tuttuun tyyliin ja vaarallisesti ja näin. Niin mustalla on tämmöinen aika tarkka siirtosarja kuin daami B8. Ja nyt jos se lyö sen H6, niin E5 tippuu ja samalla kuningatar tulee suojaamaan G7. Ja tämä on kyllä hyvä vaihtokauppa, yleensä semmoinen, jossa keskustasotilaan vaihdettuun reunasotilaaseen. Niin ai että, se on yleensä hyvä. Mutta sitten jos valkee vaan suojaa tuon B-sotila, joka myös oli uhattuna, niin sitten poivalta lähetti D4 ja tämä alkaa jo olla mustalle aika hyvä peli, koska toi aika heikko toi E5. Ja jos tornista suojelee, niin sitten voi tulla täältä taas tornilla aika hauskasti. Yksi idea on tällainen, tulla tähän nelosriville ja katsotaan sitten mitä tapahtuu ja kuka täällä viimeisenä nauraa. Eli nyt taas uhkaa lyödä toi lähetillä pois ja
Tietenkään näin ei voi pelata, kun tulee tuolta lähettiessä paljastussakkia. Daami menee. Joo, tämä lähetti B7, tosi vaikea nähdä, mutta tavallaan se, että ne lähetit pääsee hyvin peliin ja tuo ratso pääsee hyvin ja musta pääsee sitten tornittamaan kuitenkin. Niin se olisi ehkä ollut hyvä. Tuli lyönti, jonka jälkeen ehkä voisi lähteä heti tuolla ratsulla. Ratsulla tuonne D6, niin ratsu D2 vaan. Tuo A4 tippuu enemmän tai myöhemmin. Se olisi ollut aika hyvä ehkä. Valkeen löysin tornilla ja musta saa vähän kehitettyä peliä. Ja tässä olisi ollut ehkä tämmöinen hieman yllättävän siitä. Lähetti C1 ihan mahdollinen. Ideana tulee tornilla G4 ja sitten katsellaan, mitä se musta sitä aikoo tehdä. Sitten ei ainakaan voi kyllä tornittaa, mutta tietokone sanoo tasaisin peleen. Eli esimerkiksi joku A5. Kun A5-idea on tämä ratsu B4, niin tullaan tänne ja musta on pakko pelaa G6 ja sitten me ollaankin jännissä vesissä. Niin, valkeilla ehkä on tässä kuitenkin, kyllä sillä on pakko olla jotain hyökkäyksen tynkää tässä näin. Mutta tosiaan tämmöinen lähetti peruuttaminen tänne alariville ei välttämättä ole huono, jos ei se sitten estä, etenkin jos ei se estä sitä A-tornin pelaamista, niin se on suoja B2 eikä ole tiellä ja kuitenkin uhkaa tällä diagonaalilla ihan hyvin. No nyt tuli H4, se on ihan mahdollinen, mutta että aika jänskä siitä. Sinänsä musta pelaa A5, ideana tullaan ratsulla epäilemättä tuonne B4. Ja tässä olisi ehkä voinut yrittää sitä vähän hillitä sen tuloa sinne, mutta ei se mitään hillitse. Se voi silti tulla sinne. Annetaan sotilas takaisin. Tukkaa lähettely F3 toki. Ja sitten tässä voi torni tulla G4, jos haluaa, mutta näissä muunemissa, kun saatiin se lähetti vaihdettua, se tummarutunen lähetti, niin musta voi pelata tornitukseen. Ja tietokone sanoo, että tasaisin pelein. Lähetti D2 olisi voinut olla mahdollinen, mutta ratsu D2 toki on myös. Ja nyt tuli ehkä, mä väittäisin, että nyt tuli vasta ehkä mustan eka semmoinen huonohko siito tässä pelissä, sellainen, joka sitä antaa valkeille etua. Toki tää on hyvin terävä asema jo lähtökohtaisesti, mutta tässä olisi varmaan vaan lähetti B8 ja pelata ja sitten ratsu tulee varmaan sitten C4, niin sitten vetästä toi ratsu B4 tohon, niin onhan tässä valkeilla näin näistä aloitetta, mutta missä se on se lopputulos sitten, niin se jää nähtäväksi. Tämä olisi ihan ollut pelikelpoista, mutta musta ei voinut vastustaa kiusausta, koska ratsuhan tuossa juuri liikkui. F3:sta hän ei voinut vastustaa kiusausta ja löi tuolta sotilaan pois. Kone ei nähnyt, että miksi se on huono. Se on ihan ymmärrettävää, mutta nyt ratsu tulee aika nopeasti ja nyt älkää nyt kaikki te, jotka ovat shakki niin paljon pelannut, käykö syömässä tuota lähettiin, koska täältä tulee tämmöinen paljastussakki ja kuningatar kuolee. Niin varmaan musta laskija, että tuo ratsu D4 on se siito, joka on hyvä. Ja se olisi tosi hyvä, jos valkeilla olisi yhtä tiettyä kaunista siirtoa, mutta kun on, niin sitten se ei toimikaan. Tässä olisi pitänyt vielä lähettiä vaan pelata B8 ja yrittää tätä D6 ruutua kontrolloida. Ratsu tulee kyllä kivasti tuonne ja valkeen voi palata vaikka torni C1 ja tässä on tosi ikävä uhkaus, joka itse asiassa tuo ratsu lyö E6. Se on uhkaus. Jos daami väistää, menee pois tuolta nelosliviltä, niin se voi silti lyödä. Ja nyt se pitäisi lyödä vissiin D:llä, mutta eihän me haluta syödä, me halutaan lyödä se F:llä, kun me halutaan voittaa upseeri. Mutta tämän jälkeen niin tässä aika kauniisti, musta kuningas on melkein matissa ja daami tulossa huonille kautta shakkaa tosi hienosti. Mutta jos tulee näin, joka on se parempi, niin kyllä tämä on valkeille erittäin iso etu. Nyt on tämäkin aika hauskasti ja hassusti tuon mustaa kaikki upseerit tuon alariveillä. Mutta lähetitän siellä usein on hyvin, kunhan siellä ei ole ratsuja, niin se ei ole niin huolestuttavaa. Mutta kyllä tämä on valkea iso etu tämäkin. Mutta nyt musta oli, siis musta samalla kun se teki damilua H4, niin epäilemättä se oli valmistautunut, että se pelaa myös ratsu D4. Ja tämä on niinku hyvin, tietysti kun tekee väärä suunnitelma, niin sitten sitä viedään loogisesti eteenpäin, mutta tämä ei vaan toimi. Ja nyt jos valkeen kuningatar väistää, niin musta on erittäin hyvä peli. Se voi tulla muun muassa vaikka ratsulla F5 ja näin. Mutta nyt suurmestari Jyri Rantanen teki kauniin laadun uhrauksen. Pakkohan se on syödä takas. Ja nyt ei ole mikään kiire nyt shakata tuolta D6. Että jos sen tekisi tässä kiireessä, niin musta pärjää tässä.
Ja en tiedä, se voi olla, että semmoista oltiin laskettu nyt tässä, että nyt tämä ei toimi Valkeille. Mutta Valkeen pelaa erittäin tarkasti ja pelaa ensin lähetti G3. Erittäin tärkeä pelas ensin. Ja sitten sen jälkeen niin kuningatar saadaan pois tuolta hyökkäyksestä ja sitten tämä ei enää toimikaan. Katsotaan nyt, mä itsekin rupesi kiinnostaa, että mikä tässä nyt on se. Miksei me nyt voida palata näin ja pärjätä, koska se voi löydä vaan pois. Joo joo, no näinhän se menee. Eli tämä ei toimi nyt, koska toi lähetti kiinnittää tuon F-sotilaan. Mutta se toimii nyt, koska toi ratsu suojaa ton lähetin. En tiedä, olisiko tässä ollut sellainen, että oli kattonut, että ensin ratsu tekee tuskin. Mutta hyvä, erittäin hyvä, lähetti G3 ensin. Ja sen jälkeen me tullaan ratsulla sakkaan. Ja nyt tässä kyllä voisi lyödä myös tämän lähetin. Monet varmaan meistä söis sen. Ja se tulee vaan takaisin. Ja Valkeilla erittäin hyvä peli. Siellä on kaksi kevyttä upseeria tornista. Eikä siinä vielä kaikki. Sen lisäksi tuo musta kuningas on erittäin vaarallista tuolla keskellä lautaa. Mutta suurmestari jatkaa mattilinjalla. Uhkaa shakkimattia F7. Melkein niin kuin koulumatti, mutta koulumatti tehdään lähetillä. Lähetillä ja kuningattarella, eikä ratsulla ja kuningattarella. Musta tuli nyt sitä suojaamaan kuningattarella, mutta tämä ei vaan nyt oikein toimi. Edelleen voisi syödä tuonne B7. Se on hyvä olla sellainen varasuunnitelma, että jos ei oikein löydä hyviä voittosuunnitelmia, niin otetaan tupseri sitten. Tämä on aivan selvää. Niin Valkea hakeekin aika hauskasti tämän toisen lähetin. Se ei haikkaa vaalerotusta lähettiin, vaan saa ketään tummarutusia, josta voi olla ärsytystä siinä, että se suojelee tummia ruutuja. Niin Valkea hakee sen pois, plop, ja tuotaan taas sitä lähettiin, kai se nyt sitten pelastetaan, niin tässä voittaisi kyllä aika helposti myös heti suoraan daami C5 tämän pelin. Mutta myöskin olisi tämmöinen kaunis lähetti G6 siitä, joka pelissäkin sama idea tulee, niin tämäkin voittaisi. Tässä on tämmöinen, jos peli menisi näin, niin tässä tämmöinen kivasti tulee kuulemma shakkimattia pakottavasti 8 siirrolla. Nyt pitäisi pelata daami lyö D6. Kuka nyt sellaisia pelaisi oikeasti. Niin joo. Ja Malke voittaisi myös näin. Tämä on hyvä ja varma tapa voittaa myös tämä tornia yksin. Nyt tässä on yksinkertaisesti useassa pelataan vaan tällaista ideaa ja voittaa vain yksi lähetti lisää, koska torni on tuolla E-linjalla, kiinnittää E-sotilasta. Musta yritti vielä F5, että asema aukeaisi, mutta nyt tämä daami C5 ratkaisee pelin. Ja musta yritti F4, mutta nyt tuli pelin viimeinen siirto. Kaunista ja tyylikästä. Tietysti ratsu voisi paljastaa tuosta jonnekin, mutta paljon parempi on pelata lähetti G6. Ja nyt tuli luovutus. Ja syynä on se, että jos lyö tänne G3, niin tulee kahden siirron matti. Löydätkö sinä sen? Eli nyt olisi tullut kahden siirron matti muunnelmassa, että ratsu B7 shakki. Ja nythän kuningas ei pääse mihinkään ruutuun. Kaikki on uhattuja. Ja pakko laittaa sottu väliin ja sitten vaan daamilla mattia. Näin. Eli kuningas keskellä, niin ongelmia tulee ja aika jotenkin, voisi sanoa aika erikoisesti, musta ei siitä nyt kertaakaan tornia tässä peleissä. Se on aika harvinaista ja silloin yleensä ei ole asiat ihan kunnossa. Joo, mutta kaunis voitto suurmestari Yrjö Rantaselta. Ja miten tässä matsissa sitten kävi, katsotaan sitä. Eli tässä kävi sillä lailla, että tämän tiukan pelin voitti siis Salo 5-3. Ja mä kattelin noita pelejä vähän. Eli Kaido ja Meeliksen peli oli hyvin tasainen alusta oikeastaan loppuun. Kalle ja Olavin peli oli myös tasa, mutta siinä oli Kallella kyllä etua siinä keskipelissä, mutta ei löytynyt ihan tarkempia jatkoja. Ja taas sitten Erik voitti ihan tyylikkäästi Eeron pelissä, jossa sitten tuli semmoinen varmaton F5, joka avasi sitten, joka sitten vaihdatti sotilat sillä lailla, että vaikka musta saa sotilat paljon keskustaa, niin mustan upserit ei toiminut ja Valkea voitti sen sitten. Valkea voitti sen erittäin tyylikkästi Erik pääsi Valkealla. Ja sitten tämän pelihän me katsottiinkin, eli Yrjö Rantanen voitti Valkeilla. Ja sitten Markku Hartikainen voitti ihan hienosti Henriin. Siinä Henri teki semmoisen vähän huono keskipelipäätöksen ja sitten se meni vaan Markulle. Tosi hieno peli Markulta, kiva nähdä.
Markku ei hirveästi pelannut ja ollaan joskus nuorten SM:iä pelattu, kun suunnilleen samaikäisiä ollaan. Ja Heikki Salo otti varmaan tasapeli Heikki Westeristä vastaan, Nimi Kaimansa vastaan, ja siinä ei oikein tapahtunut paljon siinä espanjalaisessa. Ja sitten taas Johannan peli Kimmo vastaan. Johannalla oli siinä torin loppupelissä aika lailla iso etu, mutta Johanna ei löytynyt ihan tarkimpia siirtoja, ja lopulta sitten päättyi se torin loppupeli tasan. Siinä olisi voinut voitto tulla Etelä-Vantaan sakkikerholle, ja Juho Pelto aika hienosti voitti Sami Hallenberg, joka teki käytännössä vain ehkä yhden huono siinä koko pelissä. C3 sisilialaisessa pelasi semmoisen, kun tuli tämmöinen daami C2, lähetti D3 diagonaaliuhkaus, niin Sami pelasi siellä H6, joka on huono, jonka jälkeen daami havitteli E2 kautta tulemasta E4, ja sitten vaan mustan sotilasasema rikkoutui liikaa. Et se oli, voisi sanoa, avauksessa meni se peli. Ja hienosti siis Salo voitti, ja Salollahan meneekin hyvin liigassa, vaikka se on vielä siis alkanutkaan. Mutta liiga jatkuu tuossa puolentoisliikon päästä, ja saa nähdä, miten siellä käy. Osa matkustaa jonnekin ja osa on sitten muualla. No niin, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kiitos kun seurasit, ja heipä hei!